No niin, morjes kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan saavut tänne rakkaan naapurin luo niin sanotusti vieraisiin kalalle. Ja no, työ takana näkyy aika törkeä siisti mesta. Tänään puolilta päivin saavuttiin tänne. Eilen lähdettiin matkaa siinä kello 7 illalla. Aika pitkä matka oli takana. Otettiin tossa pikkupäikkärit ja nythän sitä pakko oli suuntaa heti tänne kalalle. Tässä on tällainen pitkä jokipätkä, minkä välissä on järviä. Ja järvissä elää kuulemma rautua ja taimenta, hyvän kokoista pitäisi olla. Ja taimenta löytyy sitten näiltä koskilta, millä me kalastellaan. Ja rautua saattaa myös olla, mutta niitä on vissiin vähän vähemmän. Mutta joo, ei pitäisi sen kummempaa. Lähdetään tutkimaan, mitä tää joki meille tuo tullessaan. No niin, otas tikku siitä. Noniin. Otas se tikku. Sä voitit. Voitinko mä sutkin? Joo, Oliver sai pienimmän tikun. Minkä sä valitset? Joen toisen puolen. Joen toisen puolen. Meikäläinen sai tokaksi pisimmän tikun. Toisiksi paras paikka. Mukamas. Nyt kun tulee uudelle koskelle, niin kantsii käännellä vähän kiviä, niin saa hyvin selville, että minkälaista hyönteiselämää koskessa on. Ja sitä kautta selviää, mitä kalat voi syödä. Ja varsinkin just täällä, missä on niinku luonnon taimenia, jotka luonnon ravintoa syö, niin tää on tosi hyvä kikka. Niin käännellään muutamat kivet tässä ja tsekataan, mitä täältä löytyy. Jaha. Ihan täynnä tällaista mustaa pientä larvaa. Niin kuin tuolta kiven alta kun katsottiin, niin siellä oli tosi pientä mustaa larvaa tai nymfiä. Aika tosi pienen kokoisia, mutta mä valitsin tosta mun rasiasta tällaiset. Näillä mä veikkaan, että mä laitan tällaisen. Toi on koukku 14, tollanen musta nymfi. Ja sit mä laitan tällaisen tumman oliivin. Ja sit näillä lähdetään ronkkimaan ja toivottavasti saadaan saalista. Kivat pomput. Tuollainen karvan vajaa 40 senttinen. Erittäin kaunis. Noniin. Nice.
No niin, sieltä tuli hieno tollanen 42 senttinen. Erittäin kaunis taimen. Vähän tollanen vihertävä väri. Vähän punaisia pilkkuja. On se hieno kala. Ihan varma, että kumpaa perho otti. Mä tavastin siis 2 perholla. Toinen tollanen musta kupa, jos on punainen iskupiste perässä, ja toinen tollanen tumman oliivi, kans pieni pupa. Haavi siirtos heti, ja mä en siinä tiimelyksessä ehtinyt katsoa, että mihin se otti. Nyt on hyvä fiilis. Kyllä kelpaa. Komea auringonlasku on menossa. Mä en ole ihan varma, tuleeko täällä ei enää taida olla yötön yömeininki. Että täällä todennäköisesti tulee pimeä jossain vaiheessa. Mä en tiedä kuinka pitkäksi aikaa, mutta pimeä luultavasti tulee. Nyt me mennään tuohon tekee notskit ja vähän safkaa ja sitten tutustutaan uudemman kerran tähän jokeen. Mutta ensivaikutelma on tosi haastava kahlata. Isoja kiviä. Ja täällä on tosiaan ihan uskomattoman kirkas toi vesi. Niin periaatteessa kaikkialle näkyy pohja, niin se vähän hämää noiden syvyyksien kanssa. Ne pitää olla just tarkkana, koska yhtäkkiä saattaa olla sellainen monttu, missä jalat yllä pohjaa. Tähän mennessä ainakin säästyttiin uintireissuilta. Toivottavasti säästetään jatkoskin. Tuli tää toinen kans, päästi sen menemään.Ais, päästään maistaa taimenta. Yes sir. Näytä sitä. Ai. On komea. No niin, nyt on hyvä kala. Katsotaan. Sen pituinen se. No niin, sieltä yön pimeydessä nappas tollanen kaunis 40-senttinen taimeen. Huomenta vaan kaikille. Tänään tulee mielenkiintoinen päivä. Kohta siitä lisää. Pitää tässä heräillä vähän ennen kuin nämä kuvaushommat voi aloittaa. Joo, eli tänään olisi luvassa vähän lampikalastusta. Mä oon vähän hengästynyt. Tällainen pikku nyppylä just kavutti ylös ja oli mut aika jyrkkä.
No niin, tänne on saavuttu. Pari kilsaa tossa piti kävellä. Tässä on tällainen ketju näitä järviä tai pikkulampia, ja joita yhdistää sit joet. Ja niistä pitäisi olla taimenta ja kai vähän rautua, mutta pääosin pitäisi taiment löytyy niistä. Niitä lähdetään etsimään. Täällä on vähän ärsyttävä tää tuuli. Et se saattaa vähän vaikuttaa perhon heittämistä, niin joutuu ehkä jokiosuudesta aloittaa. Ja toivottavasti illalla pääsis näissä lammissa kalastaa, olisi tosi kiinnostavaa. Mä en ole hirveästi lammis kalastellut perholla. Et olisi kiinnostavaa sitäkin lajia vähän harrastaa. Katsotaan mitä ilta tuo tullessa, ainakin on komeat maisemat täällä. Laitettiin kamat tuohon kasaan. Tuossa menee joki, joka laskee tonne järveen. Lähdettiin nyt tonne ylöspäin. Tuolta tässä olla vähän koskia. Ja kalastellaan niitä, koska tää nyt tuulee ihan törkeen kovaa. Ei tuolla järvellä pysty heittämään ollenkaan perhoa. Pitää toivoa, että tää tyyntyy vähän illemmalla. Tällä hetkellä tuulee niinku ihan törkeen kovaa. Niin, koskella pystyy sit heittämään vähän paremmin lyhyempää siimaa, niin käydään kattoo mitä sieltä löytyy. Alaperhon tuttu turvallinen musta pupa. Yläperhon kevyt superpupa, orassa perä, tumma eturuumis. Tämä veikka tässä aika matalaa tää vesi, niin ei pistetä kahta hirveän painavaa perhoa. Toinen ui aika pinnassa, toinen sitten menee syvemmälle. Pikku puron asukki. Tässä on paikka. Tää ei ollut hirveän iso. Se toinen kala siinä. Se ei häirinnyt siitä väsyttelystä yhtään. Se tuli niinku periaatteessa tänne, mikä mulla oli koukussa, niin sen perää koko ajan. Se oli paremman kokoinen kuin toi. Noniin, taas kala kiinni. Vähän parempi kala jo. Oho. Taas tuli toinen kala siihen kiinni, kun se... Onks mä haava? Joo, ota vaan. Oho! Ihan nätti. Ei mikään valtava, mut... Jaha. No niin, puolet päivästä takana. Kyllä sieltä muutamat taimenet löydettiin. Vähän pientä oli, mutta ihan kivoja yksilöitä kuitenkin. Ja vähän toivoa antoi, kun tää tuuli on ollut tosi nihkeä tänään. Nyt se on vähän näyttänyt laantumisen merkkejä. Tulee tuollaisia puuskia aina vähän väliin, mutta vähän se on nyt rauhoittunut ja toivottavasti illalla päästäis kunnolla kalastaa. Me löydettiin pari just sellaista suojaisempaa paikkaa, mihin se tuuli ei osunut. Niitä oli oikeastaan ihan muutama tällä jokiosuudella. Vähän hankala oli, mutta 3 pikkusta. Oliks 4? En mä muista. 3 tai 4 sieltä tuli. Nyt syödään vähän ja sitten toivottavasti päästään paremmille kala-apajille.
Me nyt lähdetään tähän yhdelle järvelle testailemaan, että mikä meininki. Kyllä se aika varma, että ne isommat kalat täällä järvillä on. Oli sen verran matala toi joki. Tietenkin sielläkin oli syvempiä kohtia, mutta kyllä ne täällä isommissa lammissa ja järvissä ihan varmasti on. Ja lähdetään testaamaan. Pikkutaimen. Niin. Toi on nätti. Joo, keli tyyntyi vihdoin. Rupee vaan olemaan aika myöhä. Meidän pitää kävellä täältä pois 3 kilsaa, eli ennen pimeät pitäisi lähteä. Eli kohta ihan viimeisiä hetkiä viedään vähän clownia. Rupee itikoita ole sen verran, että täällä ei saa rauhassa olla. Hyvä, että seuraa ainakin. Mutta joo, Montana nymfi on purru aika hyvin. Musta pupa toiminut myös. Ei ole mitään isompia näkynyt. Pari hyvää ehkä molausta. En tiedä oliko niin isoja sit kuitenkaan, mutta pari tullut kyytiin ja käydään katsoa yksi toinen mesta vielä. No niin, aurinko rupeaa laskea. Paikka numero 2. Tyynellä vedellä. Tyypataan. Noniin. Pieni kaveri. Mutta energinen. Kaunis. No niin, löydettiinhän me muutamia taimenia pitkän etsiskelyn jälkeen. Hitto soikoo. Tänään on kävelty ihan törkeän paljon. Uni tulee kyllä aivan varmasti. Joo, käydään tsekkaamaan mitä velipojat on saanut aikaiseksi tällä välillä. Olin tuolla vähän kauempana tarvoin. Muka paremmille kalapaikoille. No tulihan sieltä jotain. Katsotaan, onko se pärjännyt paremmin vai huonommin. Eiks tullut mitään? Oo, pari 40. Pikkukalo, ei mitään mainittavaa. Jep, sitä vähän ajattelinkin. Ei oo tullut kuin pikkukaloja. Tässä menee nyt. Yes. Mikä mittain toi on? Otin tollasen 35 senttisen ruokakalaksi. Tolli alamitta 30 senttiä tuolla mestassa. Niin saadaan vähän maistella taimenta tänäänkin. Tän päivän aamupalan tarjoilee Leijona Catering. Pasta bolognese.
Kyllä täällä energialla jaksaa taas koko päivä paiskii perhoa. Maku on aika täyteläinen, kermanen. Vähän parmesaania kun sais taas ihan viimeisen päälle. Ja tässä syödään aamupala ja sit lähdetään vähän kattoo mitä tuolta joelta löytyy. No niin, nyt on aika aloittaa kalastelu, että alkaa todella mielenkiintoisesti. Me tossa istuttiin, katseltiin koskea ja lähdettiin nyt kalaa ja tässä missä mun aloitus alkaa, niin 2 tosi nättiä taimen hyppäs kokonaan ilmaa. Sanoisin, että sellaisia 45-55 senttistä, vaikea sanoa, mutta oli ihan hyvän kokoisia. Nyt mä hiivin tuohon pikkuhiljaa. Toivottavasti me saadaan. Mulla on nyt mun pintaperho ja uppoperhosetit mukana. Katsotaan, saadaanko tarttumaan. Tossa noin, just tässä tulee kova virta. Niiden yhtymäkohdat tossa päädyssä kävi. Ja yksi kävi tuolla vähän alempaa. Toivottavasti saadaan. Tosi nätti tärppi oli. Ei ollutkaan niin iso, mutta tosi nätti pinturitaimen. Tosi nätti hyppy oli, kun otti kiinni. Hyvä kala. Hop. Nice. Sieltä nousi. Tosi kaunis. Kullan keltainen. Mitä tää on? Varmaan 41-42 senttinen. Mitataan kohta. Erittäin kaunis. Mulla meni hetki laittaa toi kamera päälle, kun toi taas harrasti akrobatiaa, niin sori siitä. Saatiin jotain sentään nauhalle. Ja Otti perhona toimi musta pupa punaisella perällä. Koko 14. Yleensä just kun mä nymfailen, niin siinä on niinku liukuhihnoa ne virrat. Ja niihin, kun sä heitit perhon alhaalta ylävirtaa päin ja nyt se laskeutuu vapaan virran mukana, yleensä siellä on taimen oottamassa, se napsii siitä liukuhihnan mukaan tuleviin hyönteisiin. Ja näin kävi, että se oli tosi kivan näköinen, mistä tuli 2 virtaa ja sitten ne yhtyi näin ja sitten sen virran alhaalla oli vielä kivi. Eli siinä oli tosi rauhallista. Ja taimen pystyi hyvin olemaan siellä kiven suojassa, käyttämät vähän energiaa. Ja siihen mä sitten heitin ylävirtaa ja annoin nymfien valuu ja siitä se nappasi. Joka on hieno 42 senttinen kaunis taimen.